Osa kaksi. Eli osa kaksi. Mitä sinut, Ville, jos tehtäisiin sillä tavalla, että ennen kuin annetaan yleisölle mahdollisuus päästä ääneen, niin otetaan ja vastaan tähän netissä Facebookista tulleisiin kysymyksiin. Joo. Aloita sinä sitten vaikka, että kerro, kun olen kysynyt, että mitä sinun kysynyt, ja sitten kommentoidaan, ja sitten mennään eteenpäin. Jussi Solberg on kysynyt, että mikä on suurin tekonne Vuosaaren hyväksi? No, mä luulen itse, että se mitä mä oon nyt tässä pari vuoden aikana seurakuntaneuvostossa pystynyt seurakunnan asioita hoitelemaan nyt vuoden verran varapuheenjohtajana ja sitä ennen viime seurakuntavaaleista asti jäsenenä, niin se on ollut niinku sitä konkreettista vaikuttamista tähän asti. Ja sitten tietysti Vuosaaren ja Marion puheenjohtajana Vuosaaren asioita niinku puolueen suuntaan ja myöskin jossain määrin kaupungin suuntaan niin on pystynyt hoitamaan. Ja se on ihan konkreettiassa. Mitä mulla taas puolestaan, niin Vuosaaren kokoomus on nähnyt tuon sataman kehittämisen työpaikka-alueena erittäin tärkeäksi asiaksi. Että meillä itse asiassa on semmoinen asia siellä satamassa, että siellä satamassa niin on tällaisia suuria halleja, mitä vuokrataan noin 2000 neliömetrillä. Niin me ollaan ajamassa sellaista asiaa, että sinne pystyisi niin Helsingin kaupunki perustamaan tosin kiinteistöosakeyhtiön, joka pystyisi vuokraamaan tällaista hallitilaa 100-300 neliöön. Joka tarkoittaa sitä, että vaikka louhintayrittäjä niin pystyisi, tai vaikka autokorjaamo pystyisi vuokraamaan sitä itsellensä tilat, koska se 1000-3000 neliö on aivan liian paljon niille. Meiltä nimittäin puuttuu tällaista ihan perusyrittäjän, joka ei ole IT-alan yrittäjän niin toimitilaa. Ja mun mielestä Vuosaari stammuttamisessa aivan erinomaisesti. Meillä oli yksi kaveri, joka itse asiassa oli nimenomaan louhinta-alan yrittäjä. Ja tiedätkö, missä se oli halli? No. Tuusulassa. Niin. Se asuu Aurinkolaissa. Koitetaan pitää muuten mahdollisimman lyhyinä nämä vastaukset, niin päästään no, enemmän. Tämä sukaa peremmälle vaan kaikissa. No, seuraava kysymys. Täällä on Vuosaaren VPK Salkarilta kanssa, ja hän kysyy, että mitä me olette Vuosaaren VPKssa? Mä en usko, että tästä tulee hirveästi no ei. Jes, hyvää toimintaa. Kyllä. Ja Jussi, mä annan pikkuisen haasteen VPKlle. Ottakaapas nämä Vuosaaren maahanmuuttajat mukaan kanssa, että ottakaa sellainen porukka, mikä ei puhu kunnolla suomea, niin mukaan. Mä tiedän, että siinä on turvallisuutta, mutta tämä on aivan loistavaa, osallistavaa toimintaa niille. Ja sitten täällä on Mika Hämäläinen kysynyt, että miten aiotte parantaa Aurinkolahden liikenneyhteyksiä? Sanoppa sä ensin. Jokeri 2 pitää saada raideliikenteen piiriin mielellään pikaratikaksi mahdollisimman pian. Sehän nyt auttaa toimintassa syksyllä. Pikaratikka Vuosaareen. Kyllä, pikaratikka Vuosaareen. Siellä se kiertää kehään tuonne ylöspäin. Joo. Mikäs se? Voi harkita nyt alkuvaiheessa varmaan niin kuin riittävän määrä bussivuoroja voi olla. Näitä palvelubusseja ja muuta. Mm-hmm. Ja ei siitä nyt ihan mahdoton matka ole tietysti kävellä niin kuin metroasemallekaan kyllä. Seuraavaksi kysymys Marja-Liisa Siiralta. Mitä mieltä olette Meritaustilan rannan monimuotoisesta luontoalueen uhraamista rakentamisesta? Niin, tästähän nyt oli just vähän aikaa sitten sellainen tilaisuus, missä Vuosaaren tai tämä Merilastilan promestariliike haastoi Vuosaaren demareita. Puhuttiin tästä asiasta ja Vuosaaren demarien kantahan siihen rakentamiseen on ollut niin kuin kriittinen koko ajan, että sitä aluetta ei tarvitsisi rakentaa. Sillä on niin suuria luontoarvoja sillä alueella ja tämän alueen ihmiset tarvitsee just tässä, se aluehan on tuossa ihan oven takana. Ne tarvitsee semmoista aluetta, semmoista luontoa, missä ne voi käydä hengähtämässä. Tämä kysymys taas puolestaan sitten jakaa niin kuin Vuosaaren kokoomuksen väkeä, että me yhdistyksenä otettiin kantaa tähän sillä tavalla, että siellä on tällainen pirunpelto. Ja tämä pirunpelto on sellainen niin kuin arvokas mikä geomorfologinen alue. Että jos ja kun sinne niin kuin rakennetaan, niin sitten ainakin tämä pitäisi pitää huolta. Ja mun mielestä se oli aika hyvä. Mä en ole itse sellaisella linjalla, että kategorisesti kielletään rakentaminen, mutta jos jossain on jotain arvokasta, niin sitä pitää huolta. Seuraava kysymys on Hasse V. Ekblomilta. Mikä nyt teille valitaan, mikä on tärkein asia, mitä tai puolueelle tekee Vuosaaren tai sen asukkaiden hyväksi 4 tulevan vuoden aikana? Haluatko sanoa toisin? Tämä on melkein sama kuin Salberin kysymys, mutta sano toinen asia vaan. Totta kai siinä nyt olisi ensisijainen homma se, että saataisiin Vuosaaren edustajia sinne valtuustoon, semmoisia vakituisia edustajia, niin olisi varmaan asioiden hoitaminen huomattavasti helpompaa kuin nyt. Eli kyllä se on niin kuin vaan Vuosaaren, kaikissa asioissa Vuosaaren niin kuin asiamies.
kuppi. Mulla puolestaan on se, että niinku mikä on sellainen tärkeä asia, mitä täytyy tehdä Vuosaaren eteen numero 2 on se, että meidän pitää tehdä jotain tuolla Itäväylän risteyksellä. Kehä 1 ja Itäväylän risteys on tällä hetkellä aivan tupaten täynnä ja siitä tiedättekö mitä? Mä komppaan Villeen siinä, kun hän sanoi, että ei ole yhtään valtuutettua Vuosaaressa. Niin se johtuu just siitä, että meillä on siellä lauttasaarelaisia töillä. Kokoomuksen lauttasaaren osasto on erittäin hyvin edustettuna valtuustossa. Ja sitten kun päätetään se, että minne panostetaan, niin kyllä se ikävä kyllä näkyy, että mistä valtuutut on. Onko täällä yhtään sellaista, joka mielestä olisi hyvä ajatus saada Vuosaaresta valtuutettua? Pistäkää kättä ylös. Mä en olisi Vuosaaressa. Mä itse korostan sitä, että jos mut nyt valittaisi, niin mä en olisi koko kaupungin valtuutettu myöskin. Että eihän voi ajatella niin, että sitten ei niinku hoida muiden alueiden asioita. Mutta se, että tietysti on hyvä, että on jokaisella alueella, että siellä on se paikallistuntemus olemassa. Mutta totta kai valtuutetun pitää koko kaupungin asioita hoitaa, se on ihan selvää. Tässä sä oot ihan oikeassa. Komppaan sua tässäkin, pitää koko kaupungin asioita hoitaa. Mutta se, että täysin ilman keskustelua niin järjestetään koko Itä-Helsingin nisti- ja alkoholistihuolto Vuosaaren metroaseman viereen ilman, että käydään mitään kansalaiskeskustelua, niin onhan se nyt tää kummallista. Vastaan. Joo, se tuli hyvä kysymys. Jos minulla on toista kysymyksen, eli nimpyilmiö. Niin. Me tarvitaan jonnekin tällaisia. Kyllä minä olen valmis ottamaan syrjäytyneitä. Se oli vaalikunnassa jotain kysymystä, että ottaisitko syrjäytyneiden nuorten vai alkoholisten parantolan vai maahanmuuttajakeskuksen vai mitä niitä kaikkia vaihtoehtoja olikaan niin naapuriin. Ja se on totta, että mä oon jyrkästi nimpy-ilmiötä vastaan. Eli toisin sanoen, minä olen valmis kantaa sosiaalista vastuuta myös siitä, että otetaan tällaisia joidenkin mielestä epämiellyttäviä niin kuin naapureita naapurustaan. Mutta sitä asiaa ei pidä tehdä ilman avointa kansalaiskeskustelua. Se pitää tuoda selkeästi esille, että tällaista ollaan tekemässä ja siihen pitää ottaa ihmiset mukaan. Nyt tämä homma tuli sillä tavalla, että tämä tuli täysin puun takaa. Ja sitten tuli vielä sillä tavalla, että mukamassa Itäkeskuksesta ei löytynyt tiloja. Halo. Siis Itäkeskuksesta, koko itäisen Helsingin keskuksesta ei löytynyt sosiaalitoimelle tiloja. Ja mä nyt en haluaisi osoitella sormella mitenkään tähän kiinteistöinvestoriin, mutta onhan se nyt vähän huvittavaa, että Itäkeskus pistetään uuteen uskoon, saadaan paljon muotijuttuja ja sitten yhtäkkiä niin sieltä heitetään just tämän tyyppiset asiat pois. Haluatko kommentoida? Niin, mä olin siinä samaa mieltä siinä samassa vaalikoneessa, että pakkohan tietenkin näiden paikkojen pitää niin jossakin olla ja on hirveän tärkeää, että jos ihmisillä on tämmöisiä ongelmia, niin saa hoitoa. Ja kuulla, että se on parasta semmoisen liikenneyhteyksien päässä, että jos sä oot vähän huonossa hapessa, niin se mahdollisimman helposti niin kuin pääset sinne perille. Että se voi olla se ehkä syy, minkä takia Vuosaari ei välttämättä ollut se paras paikka, mutta tätä nimpy-ilmiötä haluaisin myös silti varoa. Hei, tässä tuli hyvä kysymys, koska nimittäin nyt lähdettiin puhumaan sitä, mikä on kaiken mielestä hauskaa, ja se on tietenkin viina. Tässä olisi Jukka Vahalahdalta tällainen kysymys, että Merilastilan torissa, mehän ollaan Cafe Merilastilassa, tämä on uusi hieno kahvila, ja täällä on porukkaa tupaten täynnä, niin täällä kyseltiin sellaista, että jos mä voin tämän kysymyksen, saatat kommentoida ensin. Joo. Eli Merirastilan turi sai sitten uutta ilmettä, nyt siellä viihtyy lauma janoisia miehiä ja naisia. Mikähän sen kunnostuksen käyttötarkoitus lopulta oli? Koulu- ja nuorisokoti turin vieressä, sama porukka nukkuu siellä kaljapurkit kädessä aamusta iltaan. Ei enää yhtään juottolaa Rastila. Kirkko voisi avustaa ja perustaa pystyvaarin jonnekin metsikköön, jossa saataisiin tori muuhun käyttöön. Pystyisikö kirkko auttaa niin näissä alkoholista asioissa? No, varmaan se jo tekeekin sitä hyvin paljon diakoniatyön kautta, kun on niin kuin tässä tutustunut viimeisen parin vuoden aikana seurakunnan työntekijöihin ja diakoniatyöntekijöihin. Tekee hirveän paljon semmoista arvokasta työtä, mikä ei näy missään. Ja ne ei hirveästi edes pidä tavallaan niin kuin meteliä itsestään, että nyt me autettiin sitä ja tätä niin kuin ongelmaa ihmistä, että kyllä varmasti kirkko tekee jo tällä alueella hyvin paljon semmoista työtä, mutta ne ei tosiaan ole niin kuin pisteitä keräämistä välttämättä siitä itselleen. Sitä mä en tiedä, että se torin kunnostus välttämättä nyt olisi tilannetta vienyt suuntaan eikä toiseen. Että päihdeongelmat ja alkoholin
suurkulutus ja väärinkäyttö on koko yhteiskunnassa aika monen ongelma tällä hetkellä. Että Mika Junger oli hauska heitto tuossa, että jos kerran pidettäisiin vaikka noin itsenäisyyspäivän juhlat ilman niin kuin alkoholia niin kuin esimerkkinä. Ja siinä sitten moni oli sitä mieltä heti, että no ei sitä nyt, kyllähän sitä nyt tarvii olla siellä. Ja kaikki ei niin kuin innostunut siitä ajatuksesta. Miten mieltä sä olisit siitä? Mun mielestä se on aika hyvä ajatus. Jos mä kommentoin tähän kysymykseen, että tässä oli yleisöottelun yksi kysymys, niin mun mielestä se voisi oikeasti, siinä voisi presidentti Niinistö kyllä oikeasti käyttää niin kuin esimerkin ja yhtenä vuonna niin todeta niin, että nyt ei tarjollakaan Linnan puolissa alkoholia, että nyt olisi alkoholitonta puoli. Saattaisipa tulla niin kuin, tosin silloin se, tiedätkö mikä ongelma siinä? Niin. Silloin se ongelma, että sen jälkeen meidän iltapäivälehdet, niin niissä on sinä juttu seuraavalle päivälle. Kun ei ole sinä juttu, niin, että taas kännissä törtteltiin. Saanko me jatkaa tästä kirkosta pikkasen? Niin. Sähän olet Ville teologian tohtori, ja meillä on tämä tilaisuus niin otsikolla tietojärjestelmä, mies vastaan teologian tohtori. Niin. Kun oli tämä homokeskustelus, niin sen jälkeen kirkosta erosi hirveä kasa porukka. Niin. Ja teettekö, minulla on sellainen näkemys tässä, että hyvin todennäköisesti ihmiset eroavat kirkosta sen takia, että ne keski-ikäiset, ne mikä maksaa sen leikin, niin ne kokee, että ne ei saa sitä yhtään mitään. Niin. Niin pitäisikö meidän seurakunnan yhteydessä vähän miettiä sitä, että millä tavalla kirkko voisi puhutella myös keskiluokkaista väkeä, joka itse asiassa loppujen lopuksi maksaa sen nyt? Niin, tämä on varmaan semmoinen asia, mistä yhteisessä kirkkovaltuustossa, missä on myös tuolla Kalliossa jäsenä, niin siellä aina kun käydään läpi näitä eroamistilastoja ja muuta, niin olen pyrkinyt nostamaan tätä keskustelua ja sitä huolta siitä, että minne kirkko on menossa. Ja nythän on se tilanne, että nuoret ihmiset tavallaan eroaa siitä, perheen perustusjassa olevat ihmiset. Sitten heidän lapsi ei riitä kirkkoon, ja me ollaan sitten varmaan 10-20 vuoden päästä siinä tilanteessa, jäsenmäärä on huomattavasti alhaisempi kuin nykyään. Just nimenomaan nuorten aikuisten tavoittaminen on se iso ongelma, että rippikoulu käydään vielä, mutta sitten sen jälkeen niin kun saattaa olla seuraava asia kirkolla, että mennäänkin sitten eroamaan sit kirkosta. Eli se, siellä todella pohditaan tätä asiaa, mutta se on erittäin vaikea kysymys niin kuin tässä nykyajassa. Mitä se oikeassa toiminta voisi olla, joka tavoittaisi niin kuin tämän ikäisiä ihmisiä? Mitä sä itse ajattelisit? No siis mä sanoin näin, että mä näen sillä tavalla, että se on tärkeää, että kirkko on osa suomalaista yhteiskuntaa. Se nimittäin antaa sellaisen tukialan, jolla me saadaan perheet mukaan yhteiskuntaan. Ja mä oon itse mä dikkaan perheestä. Perhe on hyvä juttu, perhe kannattaa. Ehkäpä meidän kannattaisi esittää sellainen haaste kirkolle, että kirkko voisi vähän enemmän panostaa siihen, että perheet saataisiin pysymään yhdessä. Koska tämä tuli tämä avioeroasiakin, niin ei se laajassa mittakaavassa mikään huono idea ole, jos me saadaan tämä yhteiskunta toimimaan sillä tavalla, että me saataisiin avioerot vähemmän. Niin. Millä sä saisit vähenemään? Sodan jälkeen kirkko yritti sellaista, että ne olisi kieltäytyi vihkimästä eroneita uudestaan. Ne koitti tällaisella tavalla saada sen tilanteen 47 vuonna loppumaan. Sentti Paasikivi puuttui siihen ja sanoi, että jos kirkko ottaa tämmöisen linjan, niin ei siitä tule mitään. Niin mikä sä ajattelisit, että se voisi olla sitten millä? Mä ajattelin, että tämmöinen niin perheneuvonta työ ja muu on niin kuin sitä, mitä kirkko voi tehdä. Siihen liittää resursseja. Mun mielestä tämä on ihan hyvä idea. Siis sanotaan näin, että meillä on oikeasti tilanne, että rippikoulun jälkeen yhteys kirkkoon on se, että kun käydään epävarmasti yhtenäisessä papille, että mennäänkö naimisiin ja pitäisikö tässä niin kuin vähän saada tiloja ja tällaista. Ja niin. Onhan tämä nyt sillä tavalla, että kirkko käytännössä päästään irti niin, niin. jäsenistä. Niin. Ja se kyllä kostautuu, että kirkon pitäisi mun mielestä pistää käyntiin sellainen ohjelma, jonka avulla se vahvistaisi avioliittoja. Niin mä kanssa ajattelin, että Ossi on aika kauas viennyt mieltä, että pitää saada tähän nyt vähän vastakkainasettelua tähän aikaiseksi, vaan liian sävyisiä. Näinpä. Pistä, pistä tuota... Heitin